That's the minimum. Ready, ready. Vai, paina nappulaa. Okei, painat. Mä en ole ehkä pelannut jopa. Jee. Joku vitu psykoke. Voi rajaa. Nyt vittu. Ihan vitun cool siis. Mitä vittu sä et ees osunut mikään? Nee, hmm? Kuinka sit suu pannaa? Sitä. Vaan salaa harjoitella ku ei oo pelattu. Something you need. Mene vittuun sitä lutka. Ajoneuvo seksiä. Just a second. Ai. Tuo oli hyvä. Mene se. Mä kuorika siia. Hei Debator, mene vittuun. Debator vittuun. Vittuun tän autosta. Huomasin, että meillä on meidän auto. Ei mitä vittua! No. Harrastamme seksiä. Yeah. Eikä ois paunata. Tällä minä ajan. Tuuhea. Ei sitten. Tulen. Tulet kyytiin. Täällä on ensimmäinen. Mennään sinne derppaan. Mitä, eikö sä luota, että mä oisin niinku ajanut tähän? Miten? Ootas vaan kohta ollaan jumissa jossain! No niin! Kun ne on vittu yhdistäytytään. Mitä niin se on tää? Älä auto! Eikö sä tunnista lihavaa kuskea? Tää on bruiseri täällä tekee. Ei voi oo tynnyrä edes. Olipas... Mä en tiiä. Ei perse! Mä oon ne vitu. Joo, huetaan ja kus... Mä oon huono ja... Mä oon bruhi! Mä oon huono! Siinä täältä. Challenge complete, hang time. Oh, kyllä meinaan sinne meni tommoset bruiserit. Ai saatana. Yppää, no. Lihava mies, ne oma tasosta suojaa. Ei näin. No mitä? Miten se osuu muuhun? Mä en muuten ymmärrä miksi et saa mun sitä paskaa sen takaa, vaan miksi sä koitit ampua sitä. Ihmettelen vain. Mutta mun mielestä on osunut mihinkään tällä videon. Et osunut mihinkään? No mitäs penistä se tämmönen on?
mä tiedän miksi, mistä se johtuu. Mulla ei ollut PK-veivi käytössä. Sup, mä siin brokkiin ensin kolmonen ensin. Käykö sekään auto? Uuden. Ei, pääs Pabrosa tehdä vanhaa pois! Ajaa, voidaan mä katsoa, ajaa joo, sori. Sertap katsoo uuita, pistä MKV. Katso, katso, mut mä yritin mä luen, että sä olit saittaa ylhäällä. Mä katsoin, että sä sun vieressä. Ei, mä olen viinut, mun auto on. Drive me car! No kuinka? Kuinka kaukana sä ees oot? Sertap vittu siitä. Se on se mennyt päällään autoon. Se meidän autoa. Siis vittu räikkö! Siis eikö sä nähdy kuinka mestarillisesti mä väistin ihan kaiken? Ei oo niinku mihinkään! Tänne mentiin. Tuhotaan nää. Eiks mennä tää quest? Mä en edes osaa ajattele, kun pitää hoitaa hiirellä. Mitäköhän penistä tässä tapahtuu? Mä en nyt oikein ymmärrä. Mä en tiedä. Kuolet. Nyt hän kuole. Äsken melkein kuole. Ammu vaan TK-veivillä, niin et kuole. Me ei mikään se, että lukitti tätä tähtäyksiä johonkin. Spacepohja. Kun ei tee mitään. No, ei kun sun täytyy olla tai siis kuskina pystyy ainoastaan lokkaan spacelle. Oh, ampujana joo. Pitää ampua monoa. En tiedä. Nouda! Saan ampua sillä välin näin. Poikia. Mitä vittua? Tämä. Se joka parittelee vähemmän. Oh shit. No niin, terpoisiin, Niin no, se on pitu isäneet. Eikö, häh? Miks se menoo sitä questia? Okei. Okay. Mennään vittuun. Joo. Tehdään näin. Tuosta me menemme! So nice! So nice! Kun meidän kaikki renkaat ei ollu maassa, niin toi laskettiin, et me oltiin ilmassa vielä. So fucking nice. Eeppiset hang time. Go get it. Vaihda questia. Vittuun täältä. Et rock time. Ei se meidän autoa. Vittu kerro hullista. Nyt pojat! Rauhoittukas vähän. Mitä? Mitä tapahtuu? Tää on.
Mitä? Mikko?